Puolisemman painia Ioni tässä, morjesta! Nythän kuulkaa sillä lailla, että jos olette kattonut Instagramista noita mun videoita, esimerkiksi tämä... tai tämä... Ja ootte saattanut huomata, että mä syön siellä tämmöstä chili-joulukalenteria. Tässähän on asteikolla 0-15 nuo tulisuusasteet, ja mulla on jo kaikkia niitä asteita ollut, mutta yksi puuttuu, nimittäin pääkallo. Mä vähän veikkaan, että se on tuolla 2/4, mutta saa nähdä. Ja nyt tässä on semmoinen homma, että mä oon missannut 3 luukkua. Eli mulla puuttuu täältä 20-21-22. Niin me avataan kaikki 3 luukkua ja syödään kaikki, mitä siellä on. Ainoa, mikä tässä on positiivinen asia, on se, että luukku 19 oli Winforce 15. Niin mä vähän toivon, että mikään näistä ei ole Winforce 15, koska sitten voi mennä tiukaksi. Tehdään sillä lailla, että saatte tehdä ekana sen luukun. Bum! Winforce 6! Eli koko heidän teko. Me pistetään kaikki 3 suuhun ja avataan seuraava luukku. Oho! No! Ei vittu, miksi täällä on 2? Mä olin varautunut tähän. Eikä se auta. Kiitos kun tulitte katsomaan. Tämä voi olla, että tämä on minun viimeinen live. Ei tää on niin paha. Äkkiä se toinen. Kyllä tää on paha. Kyllä tää hittaa. Miksi ei tää pipo auta yhtään? Ainoahan tässä on positiivista se, että tuo seuraava luukku ei voi... Seuraava luukku ei voi olla niin paha. Tää turruttaa. Varmaan jouluruokakin maistuu. Rosollikin maistuu paremmalta, kuin ei maista mitään huomenna ja ylihuomenna. Come on, 2/2. Vittu kutonen sieltä. Ai. Come on, helpotuto. Ei tää helpota. Eiks alkoholisakin ole se, että jos sä juut tiukkaa alkoholia, niin sä rupeat päihtymään, niin sä juut lievempää siihen päälle, niin sehän laimentaa sitä. Ja sä oot selvinpäin kohta. Miksei se käy se sama tässä tulisuudessa, että kun sä juut tulista, ensin sit syöt vähän laimeempaa, niin se helpottaa. Miksei enää mikään mun logiikka nyt toimi? Fuck you, Chili Klaus. Kenen idea? Mokkapalat varmaan auttais oikeesti. Täällä on todisteena muuten myös tää 19, että oli Winforce 15. Itse asiassa, what the hell? Meillä on yksi Winforce 15 vielä tuossa jäljellä. Otetaan nyt, kun ollaan vauhtiin päästy, niin otetaan nyt sitten vielä yksi Winforce 15 tuohon kertakielon päälle, kun tähän asti ollaan tultu, niin huomenna sitten kiittää pyllyreikä. Aivan käsittämättömän idea. Aivan tajuton, mikä Neron leimaus. Mikä jälkipolte tässä 15? Se on äkäisempi kuin se... Miksi tää 15 on tulisempi kuin tuo? En ota vettä. Ei oo maitua. Ei.
Herra Jumala. Ai tosiaan Ville vallattava vielä. Ja täytyy sanoa, että oli tää vörttikalenteri ihan niinku... Mä nyt en sanoisi itestä, että mä oon mikään semmonen hirveä chili-harrastaja. Mut mä tykkään tulista ruoasta, mä syön tulista ruokaa, mä käytän paljon chilisooseja ja mä haluan nähdä semmosen tyypin, joka syö se ilmettävä räyttämättä. Mut mä sanoisin, että saa vielä henki pihiseeni. Vois olla vähän tulisempi. No mutta hei, heräispähän ainakin.